Hyvät Inderes TVn katsojat, meillä on täällä tänään haastattelussa Soltekin uusi toimitusjohtaja Arne Aktaan. Arne, tervetuloa haastatteluun. Kiitos, kiva olla täällä. Oot aikaisempien vuosia tai muutaman vuoden takaa niin tuttu ainakin joillekin katsojille, mutta uusille katsojille, niin voisitko vaikka alkuun kertoa hieman itsestäsi? Joo, pitkä tausta IT-yrittäjänä. Kvartaalin näitä uusmediamiehiä 90-luvulta, vaikka se ei ole niin kuin, ei semmoista saa ääneen sanoa, mutta sanotaan kuitenkin vuoteen 2011. Ja sitten mä olin mun ensimmäisessä työpaikassa sen jälkeen, joka oli Talentum. Vuoteen 2016 Talentum myytiin Almalle. Sen jälkeen pari vuotta mä vedin Pihlajalinnaa, eli terveydenhuoltomaailmassa, jossa mulla oli kaksi eri yhtiötä ja kaksi Pihlajalinna. Vuonna 2019 sitten Syynlabbe. Ollut sitten diagnostiikassa edelliset 3,5 vuotta kuvantamista ja labra. Iso koronatoimi oli. Ja nyt heinäkuussa mä oon aloittanut Soltekin vetäjänä. Oot istunut ennen tätä toimitusjohtajan pehtiä myös Soltekin hallituksessa useamman vuoden ajan ja sieltä päässyt katsomaan, niin minkälaisena yhtiönä itse näet nyt Soltekin jo, kun olet just hypännyt kelkkaan? Joo, siis mä oon reilu 6 vuotta ollut hallituksessa. Se on aika itse asiassa pitkä periodi ja sitten 4 vuotta ollut tarkastusvaliokunnan puheenjohtaja. Eli sinänsä siis, jos katsoo niin kuin yhtiön tasetta, tuloslaskelmaa, se on tosi tuttu. Hallituksestahan näkee tietyn osan yhtiötä. Tunnet jollain tavalla johtoa ja nimenomaan, kuten sanottu, niin sä tiedät niin kuin yhtiön kipukohtia. Tiedät myös onnistumisia ja mahdollisuuksia, mutta se mitä sinne ei juurikaan näy on siis yhtiön kulttuuri, sisäinen dynamiikka. Asiakkuudet jää hallituksessa aina vähän ohueksi, harvoin siellä asiakkaiden kanssa jutellaan ehkä pitäisi, mutta harvoin näin tapahtuu. Ja Soltek on se niin kuin tosi mielenkiintoinen firma siitä syystä, että se on aina ollut aika niin kuin kirjava. Ja kirjava siis siinä mielessä, että ei välttämättä edes hyvä asia, mutta se on ollut kirjava siinä mielessä, että se on toiminut tosi monella toimialalla. Se on tämmöinen niin kuin klassinen toimialaosaaja firmana ja se on muodostunut tietysti niin kuin useiden yrityskauppojen kautta, niin kuin aika monet yhtiöt on. Ja nyt tietyllä tavalla me ollaan rakentamassa sitten tälle yhtiölle sitä seuraavaa vaihetta. Ja se seuraavan vaiheen rakentaminen lähtee siitä, että kirjavuutta varmaan vähennetään, osaamista syvennetään ja tehdään siitä niin kuin tämmöinen hyvin orgaanisesti kasvava. Nämä on tietysti kauniit sanoja siinä tilanteessa, kun tänään on tullut huono osavuosikatsaus. Sinänsä tuossa on vähän niin kuin ristiriitaa, mutta kun mä puhun siitä niin kuin näkymästä, niin mä tarkoitan nyt vähän tämmöistä niin kuin pidemmän ajan näkymää, mitä mäkin olen itse tullut niin kuin Soltekin rakentamaan. Puhutaan hieman eka tuosta just lyhyestä näkymästä Q2-raportista ja sitten katsotaan myöhemmin vähän sitä pitempää aikaväliä, mitä ajatuksia sulla on. Tuohon Q2-raporttiin, niin mitkä sun mielestä oli ne pääkohdat siinä? No, se on heikko. Q2 oli heikko ja sitä dominoi sitä osavuosikatsausta se, että meidän utilities-yksikös, joka on ollut meillä tämmöinen niin kuin tähtiyksikkö jo monta vuotta tai pari vuotta, niin meillä on ollut siellä käytännössä katsoen niin kuin jonkun verran laatutoiminnallisuusongelmia. Sitten se on johtanut siihen, että me ollaan niin kuin jouduttu laittamaan meidän erittäin hyviä osaavia resursseja korjaamaan meidän installaatioita. Ja tämä on taas johtanut siihen, että sitten nämä meidän huippuresurssit ei olekaan ollut tekemässä uusia asiakasratkaisuja tai niiden päivityksiä. Ja meillä on tietysti jäänyt silloin laskuttamatta aika paljon tuon Q2 aikana siitä, mitä me olisimme voineet laskuttaa. Tämä on aina vähän semmoinen kysymys, että joo, okei, siellä on niin kuin vaihtoehtoistulo jäänyt saamatta, että onko se ollut aito se vaihtoehtoistulo. Mutta kyllä se meidän tapauksessa on ollut aito. Muutoin, niin siinä on meidän digitaaliyksikkö suoriutui mun mielestä just niin kuin sen pitikin. Se oli ihan hyvä. Meidän ulkomaanyksikkö ja siellä on ollut oikeasti niin kuin erittäinkin hyvää kehitystä, että meidän niin kuin selkeästi vähän semmoinen niin kuin ilonaihe siellä ulkomailla on toi meidän Tanska. Se on hyvin johdettu
hyvin rakennettu liiketoiminta, se pärjää siellä paikallisesti hyvin. Ja tietysti tulevaisuudessa me yritetään myös sitä, että se olisi mahdollisimman paljon parempi. Nämä ongelmat, joita meillä on ollut, ne ei ole missään nimessä ikuisia. Me tulee menee jonkun verran aikaa, että me saadaan ne korjattua, mutta me korjataan ne. Ja me ollaan hyvin päättäväisiä sen suhteen, että me korjataan. Joo. Ehkä mä kuitenkin halusin vielä vähän tuon softwareen, just niin kuin sanoit näistä haasteita, niin pystytkö sä vielä enemmän tai niin kuin jotenkin kuvailemaan, että mikä niin kuin se perspektiivi on ja kuinka suuria nämä niin kuin haasteet on siellä, että kauanko nämä kestää ja sitä suuruusluokkaa? No luen kiitos, ne haasteet ei ole, siis ne, jätetään käyttämättä sanaa, haaste, puhutaan ongelmista. Se on mun mielestä niin kuin selkeämpää suomen kieltä, että ne ongelmat, joita meillä siellä on, me tiedetään, mitä ne on. Mm. Me suurin piirtein tiedetään, mitä ne pitää korjata. Me ei ihan tarkkaan tiedetä, että kauanko siinä menee, mutta me emme puhu päivistä tai muutamista viikoista, mutta me emme myöskään puhu vuosista. Me ollaan jossain siellä välimaastossa, että puhutaan joistain kuukausista ja näin edespäin. Se on myös meiltä niin kuin selkeästi talon sisällä priorisointikysymys, eli se, että mihin me kohdistamme meidän resursseja ja meidän rahoja. Ja tämä priorisointiongelma ei ole meille mikään ongelma. Me kohdistetaan ne tonne. Ja me tullaan ratkaisemaan ne. Kyllä, se on niin tärkeä toimialue meille. Siellä on niin merkittäviä asiakkuuksia meillä ja se koko toimialan näkymä on niin kiinnostava. Totta kai energiasektoria pannaan siis niin Skandinaviassa kuin muuallakin Euroopassa uusiksi, että me halutaan olla siellä todella hyvä. On harmi, että meillä on näitä ongelmia. Me ollaan itse osin syyllisiä siihen, mutta me ratkaistaan. Me ollaan aikaisempina neljänneksinä, niin tulosta on painanut iso alihankinnan käyttö ja rekrytointikulut. Nyt saitte kuitenkin neljänneksellä rekrytoitua suhteellisen hyvin. Miten kommentoisit itse tätä niin kuin, osaajien tarvetta ja alihankinnan tilannetta nyt ja loppuvuonna? Aloitetaan helposti. Se on tuo alihankinta, että alihankinnassa meillä ei ole tapahtunut juurikaan niin kuin muutoksia. Että alihankinta niin kuin toiminnot on ollut hyvin samannäköisiä kuin aikaisemmilla kvarttereilla. Se on niin kuin hyvin steady. Sitten tuo osaajarekrytointi, niin se on tosi kirjava. Että se, tietyllä tavalla, jos katsoo siitä, että minkä tyyppistä osaajaa on tarjolla, niin siellä on valtavia eroja, jos katsotaan eri toimialaosaajia ja teknologiaosaajia. Eli siellä vähän niin kuin tämä, mistä puhutaan yhteiskunnassa, tämä kohtaanto-ongelma, niin se on tosi aito IT:ssä. Ja sitten se kohtaanto-ongelma syntyy meillä vähän talon sisälläkin. Että jossain kohtaa meillä voisi olla vähän ylimääräisiäkin resursseja, jossain on erittäin kova tarve, mutta ei ne meilläkään ne resurssit, ei ne ole siis semmoisia geneerisiä yksikköjä, että me voitaisiin vaan heittää niitä yli. Mutta mä sanoisin, että rekrytoin niin kuin yleisesti ottaen niitä resursseja, joita me haemme, niitä on saatavilla. Meidän pitää löytää heitä paremmin. Me ollaan onnistuttu hyvin. Meidän sekä niin kuin liiketoimintajohtajat HR on tehnyt hyvää duunia siinä. Ja kyllä mä luulisin, että me ollaan kiinnostava työnantaja jatkossakin, että meidän niin kuin positio tuossa rekrymarkkinassa pitäisi olla ihan hyvä. Sitten vielä ehkä tuohon loppuvuoteen tai tämmöinen ehkä tekninen kysymys enemmänkin, niin piditte ohjeistuksen ennallaan, siinä sananmuotoja ainakin aikaisemmin on käytetty selvästi, on ollut myöskin siellä niin kuin ohjeistuskirjassa, niin onko se edelleen ja miten sä itse uskot tai mitä pitää tapahtua, jotta siihen päästään? No meidän nykyinen ennuste, joka tietysti ei ole julkinen, ennuste on se, mikä on yhtiön sisällä, näyttää selkeästi sitä, että ohjeistus sellaisena, joka oli siis muutettu toukokuussa, se on edelleen voimassa, että me päästään siihen, mitä me ollaan sanottu. Sitten se aina on asioita, mitä pitää loppuvuonna tapahtua, jotta näin tapahtuu, eli siinä meidän omassa ennusteessa on sitten niin kuin lista tapahtumia. Ja käytännössä katsoen siellä voisi sanoa, että siellä on niin kuin kaksi melko selkeää asiaa on se, että meidän toimituskyky säilyy hyvällä tasolla, niin kuin me ollaan ennakoitu nyt siitä. Ja sitten toinen asia on se, että merkittäviä asiakasprojektisiirtymiä ei tule paljon. Mm. Asiakasprojektisiirtymiä tulee aina. Se on vähän niin kuin, se on tietyllä tavalla vähän niin kuin vakio.
Mutta, ja me tietysti aina oletetaankin, että jotain tulee, mutta niitä ei voi tulla sitten, jotta me päästään meidän ohjeistukseen. Niitä ei voi tulla niin kuin odottamattoman paljon. Mutta kyllä siinä siis hallitus ja johto on mun mielestä tehnyt hyvinkin huolellista työtä, kun ollaan pidetty ohjeistus tällä tasolla. Sitten vielä ehkä semmoinen asia, mitä itse analyytikkona pitempään, kun me tehdään näitä kattavampia ja laajempia, halutaan kirjoittaa strategiaa, mikä ei aina ollut, se on viime vuosina parantunut strategia, saatu, niin kuin markkinassa saatu ymmärtää enemmän, että minne te haluatte mennä ja tullut taloudellisia tavoitteita, niin parempaan suuntaan, mutta nyt te kerrotte tässä, että olette aloittaneet liiketoimintastrategian päivittämiseen ja julkaisitte tai H2:lla tähän liittyen, niin voiko kertoa vähän enemmän, että mitä niin kuin asioita niin kuin sun mielestä, mitä te tarkastelette niin kuin erityisesti tässä ja niin kuin, mitä teemoja? Meillä on yksi pääteema ja se on siis se, että meidän pitää selvittää sekä itsellemme että markkinalle, mikä on meidän kilpailuetu. Mulle kilpailuetu on lopulta itse asiassa tosi yksinkertainen asia ja se jakaantuu kahteen osaan. Se on jotakin, josta asiakkaat on valmiit maksamaan, eli siinä on arvo. Ja sitten sellaista, jota kilpailija ei pysty suoraan tekemään. Eli käytännössä katsoen, sulla on jotain uniikkia, joita asiakkaat haluaa. Ja tähän meidän strategiatyö tähtää, me selvitämme tämän. Me ollaan oltu, Solticon, kuten itse asiassa aluskin sanoin, niin aika kirjava yhtiö. Ja tämä meidän strategiatyö kyllä tähtää siihen, että tästä yhtiöstä tulee huomattavasti paljon selkeämmin. Sillä tavalla, että se on myös helpompi käsittää vähän niin kuin ulkopuolisen, että mitäs kaikkea noi tuolla oikein tekee ja mikäs niin kuin se arvo on, mitä se yhtiö pystyy synnyttämään. On selvää, että tietyt asiat tulee dominoimaan. Toimiala osaaminen jatkossakin. Cloudipohjaiset palvelut, oma IPR. Tämmöiset asiat on ilmiselvästi asioita, jotka me ollaan jo aikaisemminkin sanottu, että tulee olemaan meille merkittäviä, niin kyllä ne tulee tulevaisuudenkin strategiassa olemaan. Että ei me tulla tekemään semmoista mieletöntä täyskäännöstä ja todetaankin vaan, että käytännössä katsoen ei me nyt muuta tehdäkään kuin konsultointia. Toimialan osaaminen ja konsultointi kyllä menee käsi kädessä. Se on relevantti asia meille, mutta se, että me ollaan enenevässä määrin oman IPR:n, cloudipohjaisten palveluiden ja kasvavan recurring revenue basin äärellä, niin se on meille iso juttu. Ehkä vielä tuohon niin kuin jatkokysymyksenä. Puhuttiin ennen koronaa paljon robotiikasta. Siitä olette aikaisemmin sanonut yhtiöittävänne sen. Niin varmasti tästäkin tulee ehkä sitten jotain uutta kerrottavaa, että suunnitelmista, että miten sen osalta edetään. Joo, tulee. Se on niin kuin, se robotiikka on meille ollut tietyllä tavalla vähän niin kuin ehkä vähän Solticille epätyypillinen venture. Nämä on niin kuin tietyllä tavalla tuotekehitysprojekti, tosi kiinnostavaan markkinaan, ja sehän on, niin kuin se markkina on nyt elänyt taas aika paljon, kun katsoo sitä, että mitä korona aiheutti, varsinkin siinä, kun me lähdettiin liikkeelle niin kuin retail-robotiikasta, ja nyt ollaan katsottu myös sitten muun tyyppistä niin kuin sisätilarobotiikkaa esimerkiksi sairaaloille ja näin päin, mutta me tullaan tekemään kyllä kannanotto siihenkin asiaan tässä syksyn aikana. Sitten ehkä muuten en kysy sitä uudelta toimitusjohtajalta, mutta kun olet ollut hallituksessa ja tiedät nyt jotain, niin miten itse, tai tunnet jo sen verran yhtiötä, että sinulla on varmasti joku visio, niin missä itse näet, että Soltec, tai minkälainen yhtiö Soltec on 3 vuoden päästä, tai 5 vuoden päästä? Joo, eli semmoinen niin kuin keskipitkä. Se on merkittävästi isompi yhtiö. 3 vuoden päästä pääsääntöisesti toimii skandeissa kaikkialla. Ja se on tehnyt muutamia toimialavalintoja, joissa se on erittäin ylivoimainen ja se ylivoima perustuu siihen, että siellä on erittäin selkeä kilpailuetu. Kiitos Arne vastauksista ja jäädään odottamaan tätä strategiapäivitystä etenkin. Joo, hei, kiitoksia. Kiitos haastattelusta. Kiva olla täällä.